Mutta yksi semmoinen asia, mistä mä halusin puhua sunkaan, oli toi asia, mistä mä oon ollut tosi ylpeä. Että varsinkin joku henkilö, jonka mä tunnen, on tuonut tämän asian esille Helsingin kaupungin valtuustossa tai Helsingin kaupungissa ylipäätänsä anonyymi rekry. Et me ollaan puhuttu tässä podcastissa siitä, että kuinka hyvä juttu se on ollut, mutta mä haluan kuulla sun suusta, mikä on anonyymi rekry. Kerro vähän. No, lyhyesti sanottu, anonyymi rekrytointi on sitä, että työhakemuksessa poistetaan kaikki sellaiset epärelevantti niin siihen työhön. Niin kuin ihon väri ja nimi. Kun sut palkataan, niin sillä ei ole mitään väliä, mitä sukupuolta sä edustat, minkä väristä sä oot, missä sä oot syntynyt, mikä on sun kotiosoite, kaikki tämmöiset, mikä on sun ikä, vaan sillä on vähän väliä sun kokemus, koulutus, osaaminen. Ja anonyymi rekrytointi nostaa näitä asioita esiin, ja silloin jää kaikki tämmöiset niin kuin sukupuoli, ikä, nimi, osoite, tämmöiset, niin kuin, mitkä ei liity millään tavalla siihen työhön. Tän sen tarkoituksena on edistää yhdenvertaisuutta työelämässä, koska tosiasias on se, että olemme huomanneet myöskin Suomessa esiintyy tosi paljon jopa sellaista niin kuin, ei-tarkoituksellista tämmöistä niin kuin syrjintää. Että semmoista ei tiedosteta, meillä on omat ehkä ennakkoluulot istutettu siinä takaraivossa, sitten kun meillä tulee esimerkiksi sultaan niminen henkilö sen työhakemus, niin me saadaan niin kuin ajatella, että okei, no sen nimi kuulostaa vieraalta, mä en tiedä, missä hän on ollut, missä hän on kouluttautunut. Tai sitten mulla on ollut joku huono kokemus joltain Suldan-nimiseltä kaverilta tai Ahmed-nimiseltä kaverilta. No, ei välttämättä, ei välttämättä. Sekin mutta, voi niin, olla. Se voi olla, mutta ei välttämättä aina näin mene, vaan silloin yleensä niin, että ajatellaan, että se on tuttu ja turvallisempi palkata joku Matti. Kun mä tiedän sen, että Matti on varmasti syntynyt Suomessa, Matti on varmasti kouluttautunut Suomessa ja on varmasti suomalainen. Tietää, mitä odottaa. Tietää, mitä odottaa. Niin tavallaan, niin kuin, että vaikka henkilö ei ole suoranaisesti halua syrjiä, niin tämmöiset niin kuin, myös niin kuin, asenteet yleensä myös pyritään, niin kuin, että tällaiset ei tapahtuisi. Ja tämä anonyymi rekrytointi on vain tämmöinen väline, joka mahdollistaa kaikille yhdenvertaiset mahdollisuudet päästyä siihen niin kuin, haastatteluvaiheeseen. Mutta se pelkästään anonyymi rekrytointi ei poista sitä syrjintää, vaan myös tarvitaan niinku laaja koulutusta, esimerkiksi esihenkilöt, jotka vastaanottaa hakemuksia, että myös heitä koulutetaan moninaisuuteen. Ja koulutetaan, että se on myös työnantajan etu, että meillä on se diversiteetti ja täällä eri taustaisia ihmisiä töissä. Ja Helsingin kaupunki pyrkii tällä anonyymi rekrytointia, joka on tavallaan niin kuin otettu mun toimesta, mun aloitteen toimesta. Sillä pyritään myös että koulutetaan Helsingin kaupunkin kaikki esihenkilöt moninaisuuteen. B, pyritään siihen koko ajan jatkuvasti laajennetaan anonyymiä rekrytointia. Aina kun on mahdollista, sitä käytetään. Ja tällä hetkellä sitä on kokeiltu 2 vuotta. Onko tämä vain kaupungissa vai muualla? Helsingin kaupungissa. Joo. Kaikissa Helsingin kaupungin työpaikoissa. Ja nyt meillä tuotiin raportti joulukuun 14. päivä kaupunginhallitukseen, jossa kerrottiin sen kokemuksista. Ja se on hyvin toiminut. Ja nyt se sai jatkoa myös ensi vuonna. Ja kaikissa Helsingin kaupungin toimialoilla nyt tätä kokeillaan. Tai siis niin kuin vakiinnutetaan pikkuhiljaa, koska nyt Helsingin kaupunki on ottanut myös uuden rekryjärjestelmän, joka mahdollistaa myös sen, ei tarvitse niin kuin jonkun aina peittää ne nimet niin kuin vanha-aikaisesti, vaan niin kuin se järjestelmä heti peittää. Että sulle vaan tulee niin kuin, on eri käyttäjiä ja sitten se, joka lukee hakemuksiin, niin sille ei tuu sitä nimeä. Ihmisille luodaan jonkun tämmöisen koodin ja tämmöisen, että se on koodin takana se nimi kyllä. siinä vaiheessa, kun se otetaan. Ja totta kai, niin kuin, kun ihminen hakee työpaikkaa, siellä lukee, että tämä on myös anonyymi niin kuin rekrytointi. Että sinun ei tarvitse kertoa niin kuin siinä hakemuksessa sellaisia asioita, jotka ei liity siihen työhakemukseen. Se on myös tärkeää, että siinä kerrotaan ilmoituksessa. Minun ei tarvitse kertoa, olen Said Ahmed Suldaan
syntynyt Somaliassa ja näin näin näin. Mm. Eihän työnantajan tarvitse tietää tämmöisiä asioita. Niin, ei sillä ole välttämättä niin kuin mitään merkitystä. Mutta se on vähän aina se työhakemus, että pitäisi kirjoittaa itsestään kaikkea ja kertoa. Mm, mä yleensä niin kuin kerron mun monikulttuurillisesta taustasta ja, se on hyvä. Ja siitä, että miksi on hyvä asia. Mm. Että mitä se lisää ja millaista niin kuin ymmärrystä mulla on. Musta se on hyvä, että sä osaat tällä tavalla myös niin kuin myydä sun osaamista, koska myös se on iso juttu. Aina kun haet työpaikkaa, niin sun pitää myös kertoa sille työnantajalle, mitä lisää arvoa sä oot tuomassa tälle työnantajalle. Mm. Miksi sä olisit jysyvä hänelle. Ja just tämmöiset, että osaat eri kieliä, ymmärrät eri taustoista tulevia ihmisiä. Se on iso juttu. Ja, mutta kuitenkin täällä äänenymillä niin pyritään vähentää sitä tietynlaista ennakkoluuloja. Ja yritetään antaa kaikille mahdollisuudet. Myös tapahtuu sellaista paljon niin kuin ikäsyrjintää. Mm. Suomalaisessa työmarkkinoissa syrjitään yli 50-vuotiaat niin kuin ihan naiset. Tai sukupuolen. Joo, se on sukupuolen perustuva syrjintää. Mm. 50-vuotiaat niin kuin naiset niin kuin on siellä työmarkkinoilla, myös syrjitään heitä. Mm. Tämä poistaa kaikki sitä. Mm. Kun sä saat sen, kun sä vastaanot sen hakemuksen, sä et tiedä, onko tämä hakija 60 vai 18-vuotias. Mm. Se on hyvä. Se on todella hyvä. Koska... Ja mä olen siitä todella iloinen, että niin kuin tällä tavalla myös Helsingin kaupunki näyttää mallia yhdenvertaisuuden edistämisessä niin kuin koko maailmalle. Ja nyt tämän mun aloitteen jälkeen, kun on otettu käyttöön Helsingissä, niin sen jälkeen minun on ollut yhteydessä eri kaupunkeista. Mm. Espoosta, Vantaalta, Turusta, Tampereelta, Jyväskylästä. Wow. Joensuusta, että moni valtuutettu on lähestynyt, että hei, me halutaan myös samaa äänenymien rekrytointia tehdä tässä meidän kaupungissa, ja voidaanko me myös käyttää sama pohjatekstiä, mitä sä oot käytänyt Helsingissä. Ja... Se olisi pitänyt patentoida se. No ei, mutta siis tärkeintä on se, että myös tällä tavalla myös yksi kaupungin kerralla myös yhdenvertaisuutta edistetään. Kyllä, mä olen samaa mieltä. Mä kysyn sellaisen kysymyksen, pystytkö sä jotenkin mitata kuitenkin että onko nyt yhdenvertaisempaa. Mä en tiedä, mikä se mittari on, ja mun on tosi helppo kysyä tämä kysymys sulta, mutta Mä uskon, että yhdenvertaisuutta pitää koko ajan sen eteen tehdä töitä. Sitä pitää jatkuvasti tasa-arvo, yhdenvertaisuus ei ole vielä sellaisessa, niin kuin, että voidaan sanoa, että joo, ollaan saavuttu paljon, niin olemme ylpeitä. Tosiasia on se, että moni kohtaa edelleenkin suomalaisessa yhteiskunnassa syrjintää. Mm. Ja tälläkin hetkellä me tiedetään, että myös jopa tutkimukset tukevat sen, että jos minä lähetän jollakin työhakemusta Abdi-niminen, niin todennäköisyys on se, että ei saa. Mm. Työmarkkinoilla, asuntomarkkinoilla tätä syrjintää on tosi paljon. Myös on niin kuin tummaihoiset Suomessa kohtaavat myös tosi paljon syrjintää, jos se on ihan tutkittu asia. Hmm. Että tavallaan niin kuin, meillä riittää vielä paljon työtä yhdenvertaisuus niin kuin saralla Suomessa, että me saavutaan samoja mahdollisuuksia kuin kääntäväestöllä. Hmm. Ja uskon, että se on sellainen työ, että mitä pitää tehdä. Mä mietin vaan, että toi on käytetty niin kuin vaan kunnassa, niin kuin Helsingin kaupunki, mikä on tosi iso kunta. Yksi Suomen isompia työnantajia on Helsingin kaupunki. Se on valtion jälkeen Suomen toiseksi isoin työnantaja. Joo, mikä on tosi huippu. Mm. Ja mä vaan mietin, että mites noi yksityisosasto tai se yksityispuoli, private sector, niin sanotusti, onko teillä mitään, onko sieltä otettu yhteyttä? Oletteko te tehneet jotain sellaisia malleja, että hei, te voitte käyttää näitä, jos te haluatte, tai tehdä joku lista, että nämä työpaikat kuuluu, haluaa edistää yhdenvertaisuutta, käyttää anonyymirekryä. No mä itse uskon siihen, että tämmöistä niin esimerkillä johtamista ja uskon Helsinki isona työnantajana ja julkisen niin kuin, puolta edustavana tahona, niin se myös näyttää mallia myös yksityisellä puolella. Yksityisellä puolella myös tehdään paljon hyvää duunia. Tässä ehkä voisi myös mainita se, että S-ryhmä ja HOK-elanto on myös ollut eräänlainen edelläkävijä ja on kokeillut erilaisia myös niin kuin tämmöisiä äänenymien rekrytointeja. Heillä oli myös jopa sellainen kampanja muistaakseni
oliko se työ ei syrjii vai oliko se joku ammattiliitto, nyt mä en ole tästä ihan varma. Mm. Täällä ainakin kampanjakin on ollut olemassa ja myös tuolla yksityisellä puolella seurataan myös tosi paljon, mitä julkisella puolella tehdään. Seurataan, minkälaista yhteiskunnallista keskustelua käydään ja moni myös yksityinen työnantaja, iso toimija on myös hyvin aktiivinen yhteiskunnallisissa asioissa. Ja yksityisellä sektorilla myös tosi iso rooli myös meidän elämässä ja myös keskustelussa ja minkälaisia asioita nyt nostetaan esiin. Ja uskon, että tämä on loppupeleissä sellainen niin kuin myös arvokysymys. Työnantajat, jotka edistää työelämässä yhdenvertaisuutta ja moninaisuutta, se on heille iso kilpailuetu. No, varmasti. Markkinoilla, koska myös työntekijöillä tulee jonkinlainen ylpeys, että mä oon töissä sellaiselle työnantajalle, joka edistää moninaisuutta ja tasa-arvoa ja yhdenvertaisuutta. Ja uskon, että jokainen vastuullinen toimija ja vastuullinen työnantaja haluaa tässä olla myös aktiivinen toimija. Ja kompetenssi edellä, että sun osaamisella sä, kyllä, kyllä. sä pelaat, etkä sille muilla asioilla, missä sä pystynyt vaikuttaa. Kyllä mä luulen, että tulee päivä, jolloin myös tämä yleistyy niin kuin julkisesta sektorista niin kuin yksityisen sektoriin. Ja toivon mukaan nyt sitten pian myös niin kuin valtion viroissa myös otetaan tämä äänonymi myös rekrytointikäytöön. Toivottavasti.